Retroperjantai 2.0. Viikon Scooter. Viikon Scooter Wicked. Saksan ylivoimaisesti suurin vientituote on totta kai mahtiorkesteri Skootariam tässä 21.30 hujakoilla. Tänään aika täsmällisesti. Niin tälle mahtiyhtyeelle on omistettu aivan oma ohjelmaosionsa Viikon Scooter, jota saa myös käydä toivomassa ennakkoon osoitteessa retroperjantai.fi. Vakitoivojat Pete ja Saijam ovat tehneet työtä käskettyä ja kertovat upeasti seuraavaa. Lapasta häikäisysuojaa parahin partamattiin, kuten viestin kirjoittamisajankohdasta voineet päätellä. It's been a hard day's night ja I've been working like a dog. Eli mahtava lomapäivä hikoiltu selällään harrasteajoneuvon alla todeten vanhan kansan viisauden pitävän paikkansa. Aura saa maidon maistumaan ja Mazda saa muovin ruostumaan. Joten sivalletaanpa toivetta perjantain retropläjäykseen, kun Viikon Scooter-ohjelmaosio on laktoosittomalla eli matala-oktaanisella aasisillalla Scooter ja Behind the Cow. Kesäloma terveisin Pete ja Saija, joidenka runosuoni sykkii aina yhtä upeasti. Radio Novan Retroperjantai 2.0. Viikon Scooter. Viikon Scooter